No voi perkele. Täällä mä oikeastaan mikä tarina on. Tuossa tarinaa tämä. No helvetti viehtyä. Oli kerran yksi tommonen okko. Tuommoinen poika Jyväskylästä. No eipähän sitä kummempia. Tuli tänne Coloradoon, niin ei helvetti, se luulee, että täällä kaikki on luonnostaan homoja. No, eipähän siinä. Okko meni tuonne Walmartiin ja siinä kohtasi heti ensimmäisen ukon ja eikö tarinata iskemään sille ja eihän se parka eilenkä poloiden englantia laisinkaan osana ja helvetti viekö. Siinä päätyvät samaan sänkyvillä siksi yöksi ja eihän siinä teivut tehtiin ja aamusta heräsivät, se vanha rekkakuski oli kuulemma ja niin aamulla heräsi se ukon kylkestä siinä, että oli kyllä tuutiäijä kuulemma oli, että paksusti oli kyleensä rasvo, niin heräsi siitä ja kysyi sille ukolta, että mikä se on, että täällä kaikki on homoja. Ja ukko sanoi, no eihän myö ollakaan, voi perkele, ei ollut homoja, niin kävi panemassa niitä yön aikana, vai saatana.